Klik maar dat ik jou de boon. Ja, ik ben daar de taak om er al. Ja, me pelataan Minecraftia. Pitkästä aikaa. Täytyisikö katsoa siinä vähän kauemmas? Ei tuli kauemmas, mutta tämä puhuta näkyy. Kun mä menen tälleen. No sinne. Mä en ainakaan pahoinpitele tätä Minecraftia. Ah! Waaah! Swingaa! Mutko pitää sitä niinku näin? Voitko sinä oikeasti pitää tätä vaikka tässä? Tai tässä näin. Etkä näin! Sati, tuossa on vaikka jotain pitkiä pimpulaa kakkaa pakaletta. No niin, voitko kuvata vaikka tässä kohtaa? Näkyykö mun naama? Näkyykö mun naama? Näkyykö? Tänne on me pelottin aiemmin tätä. Näkyykö mun naama? Ei. Koskaan ollut tätä voi teko popcornman, mikäli ja paska onkaan. Paitinen. Voi popcornman läskisen. Huomenna tänään tulee yksi minun video, joka alkaa rapipeluksi. Niin, ja sitten vastaatte mummolaan, niin mä voin tehdä mummolassakin videoita. Ehkä. Voin. Kuka on muka kieltä? Eikös mun mummon pitää nyt... Tai noin mitä. Mun ohi. Ootko hetki, mä puhut tälle vähän Bonjakin kanssa. Okei, nyt. Nyt, niin. Pian mä voin näyttää mun naamani heti tietyssä vaiheessa. Sitten kun mulle tulee miljoona tiloja, niin mä näytän mun naaman. Tai siis 1000, ehkä. Siinä kestää vielä hetkinen. Niin, heti kun mulle tulee vasta 1000, niin mä saan näyttää mun naaman ehkä. Joten jos teillä on jotain bottikanavia, joita ette käytä, niin jos tahdotte, niin tilatkaa. Joka tilaa LOLP-tutoriaal. Ja myöskin Boniak. Älkää tilaa Boniakia, koska mä haluan, että mulla on enemmän tilaa. Sanoitko sä mun nimen? Boniak! Boniak on sun kanavan nimi. Tänään tulee uusi UCN video. Oman kanavalle. Huomenna ei tuu varmaan videota. Mitä sä jos nyt tehdä? Jota. Nyt ei näy sun naamaa vaan mun näppäimistä. Ei sulle näppäimistä tyhmä. No niin, voitko kuvata tota fucking Minecraftia? Hyvää lehdet. Kohta tehdään kirves. Ja. Ihan eka tehdään kyllä tämä. Kuuban kriisi.
lailla kuin popcornen, mikäli ja mikäli ja olikaan, niin mä teen eri lailla tuota Minecraftia pilaan. Kohta tehdään kotimeillä ja sitten tehdään arkkuja ja kaikkea. Otetaan kaksi tämmöistä. Sitten kaksi tämmöistä. Sitten näitä saisi 7, herranjumala. Otetaan näitä nyt 3. Sitten näitä taas otetaan. Eipä, mun pitää vaihtaa kättä nopeasti. Sopiiko? Joo. Wait a minute. Elikkä nyt tehdään siis talo ja bodyakin jaksaa kuvata. Oi, tuolla on tämmöinen. Bodyak. Odota. Okei, elikkä nyt pärikon vähän puuteja, jotka mun talon tekemistä. Ottakaa hekki. Anteeksi, mä en oo kuvannut, mutta kun tää mun peli alkoi lagii. Katsokaa. Niin tai toimi, niin tää ei ole seuraavaa videoa. Moikka, olis moikka!